Pelaajat on. Mystis tuli just äsken. Studio alkaa olla valmis. No, mähän voisin lähteä vaikka vaihtaa mun vaatteet ennen kuin tämän päivän vieras tulee. Meillä ei ole tämän päivän vierasta. Vierestä meille ei ole tämmöinen. Tuotte Ovaskainen! Ja yleisö huutaa! Tuotte Ovaskainen! Meillä ei ole tämmöinen vierestä! Voinko puhutella? Ensimmäisessä The Epic 8-jaksossa pojat pelasivat Rocket Leaguea. Vauhdikkaan turnauksen päätteeksi Mikey Ramone kuittasi itselleen 8 pistettä ja sai mahdollisuuden kasvattaa pistesaldoaan ammatikseen peliä pelaavaa Metsänaurista vastaan. Metsänauris näytti kaikille ammattilaisen ja casual-pelaajan väliset erot ja tylytti taululle murskaavat 17-0 lukemat. Tänään siirrytään futiskentältä taistelukentälle, kun edessä on Mariuksen päivä ja Overwatch. Nyt tuli vaikea. Miehän on Marius. No, tällä hetkellä niin CS on jonkun verran. Pääsääntöisesti oikeastaan PUBGia, Rocket Leaguea ja nyt taas starttelu vähän Overwatchia. Suosikkigenreni niin semmonen espionage-pelit ja sitten FPS:t aika laajalti, että melko monia FPS:jä tulee pelattua. Parhaimpana pelinä voisin sanoa, että pelisarjana Metal Gear Solid ja niistä parhaimmat niin MGS1 ja MGS3. Jaettu 1. Pelaan omaksi ilokseni ja se on semmonen sosiaalinen kanava ja oma kupla, mihin pääsee kavereiden kanssa yhtä aikaa vaikuttamaan. Ja nuorempana tuli pelattua silloin kevytmielisesti, mutta nykyään taas kun jotakin pelataan, niin sitten sitä pelataan, että joko kaikki tai ei mitään. No, tämä on ainakin tässä. Tavoitteena pelaamisen suhteen itsellä on se, että saisi semmosen johonkin peliin, mihin itsellä riittää hyvin paukut ja motivaatio, niin saisi koko tiimin kanssa ja pääsen ottaan jossakin vaiheessa osaa vähän isompikin turnauksiin. Yllättävä fakta itsestäni on tämä studio. Ups, I did it again. Pahin vastus varmaan voisin veikata, että Karvo. Ruotsin kielessä.
Ennen virtuaalista aseiden paukuttelua pojilla oli kuitenkin edessään päivän haaste. Kokoonnuimme Kuopion Game Centeriin, jossa luvassa oli tapahtumarikas lasersota. Lasersodassa pelataan 10 minuutin 4 versus 4 Team Deathmatch. Voittajajoukkueen paras pelaaja saa valita tiimit tulevaan Overwatch-peliin. Tulevan lasersodan joukkueet on arvottu etukäteen. Hattupäiseen tiimiin menevät Katrium, Petri, Karbo ja Porto. Kypärätiimin muodostaa Mikey Ramone, Fankeys, Pegimus ja Olli Ramone. Jokaisesta osumasta tiimi saa 10 pistettä tililleen. Haasteen voittaa se, joka on eniten pisteitä saanut pelaaja voittaneesta joukkueesta. Aseet on ladattu ja varusteet päällä. On siis aika astua areenalle. Taistelijat, onnea matkaan. Loppuun. No lasersota lähti kyllä hyvällä fiiliksellä, että se on semmonen fyysinen, pääsee liikkumaan ja ehkä vaatii vähän ketteryyttäkin, niin kuin se kuvitellaan siinä vahvoilla. Vahvoin ja iloisin mielin kertaalle on tullut käytyä kokeilemassa ja ihan mieluista hommaa. Lasersota edellisen kerran kokeilu 11-vuotiaana. Ihan mielenkiinnolla kokeilla taas miltä se tuntuu. Kentällä yritin liikkua mahdollisimman ripeästi ja vastustaja ei pysty suoraan sanomaan, että missä paikalla seisoo ja vaikuttamaan sitten siitä kylkeen selkään. No se laserista oli vähän semmoista kaaosta, että ei siinä oikein niinku omat juoksenteli ohi eestakaisin siinä ja vihollisia tulee vastaan ja se oli kyllä välillä semmoista, että kuka kerkki ensimmäisenä ampumaan ja juoksee mun perässä koko ajan vaan nänni pohjassa, niin se voitti. Ihan mukava se oli. Pelistä oikeastaan muistan se, että se oli yllättävän raskasta ja ennen kaikkea kaoottista, että olihan se ihan käsittämätöntä melua ja juoksemista ilman minkäänlaista sen suurempaa suunnitelmaa. Udi näyttää vahvasti siltä, että Udi pystyy pitämään tilanteen hallussa. Straight out of favela! Joo, oli vähän vaikea liikkua siellä kentällä. Oli vähän liian kuuma, mutta mukava. Yritin liiman paljon, yritin kiertää muiden pelaajien taakse ja yritin yllätä heidän vähän. Sehän oli ihan sekamelskaa se koko sota. War is hell. Lähikontekstissa Miikan kanssa, niin voisin väitellä, että Miika kyllä tänne osua kertaa.
loppurähinöissä tuli varmaan omat kannettua voittoa, että puhkasi itteni ja antoi posteet kotiin, että ei muuta kuin team kill ja play of the game. Lasersota päättyi kutkuttavan jännittävään tasapeliin. Sen lisäksi kierroksen 2 parasta pelaajaa, Petri ja Hudi, olivat myös tasapisteissä! Lasersodan voittajajoukkue ja näin ollen siten myös koko haasteen kuningas ratkaistaan Petrin ja Hudin välisessä duelissa. Joo, siinähän sitten tilanne oli se, että tiimillä oli tasapisteet ja 2 parhaallakin oli tasapisteet siinä, niin Hudin kanssa lähdettiin sitten sen jälkeen katsomaan, että kuka se on se kuppilan kuningas. Silloin kun huomattiin, että Petrin kanssa oli samat pisteet, vähän jännitti. Mä halusin voita tämä haaste. Niin, mutta hyvällä mielellä lähtin Petrin kanssa, Petriä vastaan pelaamaan. Hudi pyöritti siinä alussa aika rohkeasti minua, paljon liikkui, yritin itse vähän mennä taktisemmin siinä, mutta ei se oikein auttanut ja viimeisessä päästä vähän niskan päälle ja sen jälkeen otin Hudista mallia ja rupesin itse liikkumaan enemmän ja voitto tuli sinne. No, vähän harmiti olla taas toinen paras siinä haasteessa, niin kuin Rocket League haasteessakin olin toinen paras, mutta ei se mitään. Petri pääsi valitsemaan voitokkaan Lasersota-taipaleensa jälkeen joukkueet Overwatchiin. Mennään kuuntelemaan pelaajien mietteitä tulevasta Overwatch-matsista, minkä jälkeen Sami, ole hyvä ja ota homma haltuun! Overwatchissa pelaajat asetetaan taistelemaan toista joukkuetta vastaan erilaisissa ja monimuotoisissa tehtävissä. Yleisesti taistelut pelataan 6 vastaan 6 joukkueita. Kentissä tehtävinä on aluehallinta ja kuljetustehtävät. Pelaaja valitsee yhden hahmon 29 itselleen, jolla kaikilla on omat personoidut taitonsa. Voittajajoukkue on se, joka saa eniten alueita hallittua ja suoritettua tehtävät nopeammin kuin vastustajan joukkue. Ammattilaispelaajalta vaaditaan nopeat reaktiot, hyvää tiimityöskentelyä ja tuntemusta hahmojen voimakkuuksista ja heikkouksista. Vähän jännittää lähteä Overwatch pelaamaan, kun toisella puolella on kuitenkin Kari ja Marius. Ne ovat pelaaneet jonkin verran. Ja meidän puolelta minä olen vähän Overwatchia kyllä pelannut, mutta en ole mikään paras pelaaja. Katsotaan mistä tästä tulee. Tiimikavereista sen verran tiedän, että Hudi on pelannut paljon aiemmin Overwatchia, että luotan kyllä, että tulee ihan hyvä pelikaveri siitä. Muista nyt en tiedä hirveän ton pelikokemuksen suhteen, mutta kiva tiimi se on, hyvin se menee. Tiimit vaikuttaa oikein hyvältä, että pääsin Karin kanssa samalle puolelle ja Karin kanssa on aikaisemminkin tullut pelattua, niin kyllä mä uskon, että pelkästään 2 Karin kanssa pelatessa niin vaikutus on vahva. Taitaa olla aika varma fiilis voitosta. Juu.
tervetuloa minunkin puolestani. Niin kuin jotkut ovat ehkä saattaneet huomata jo aiemminkin tässä Epic 8 meiningeissä, olen tosiaan Mystis. Ja selostan tänään, meillä on luvassa aika eeppinen peli. Voin kertoa, tytöt ja pojat, nimittäin Overwatch. Overwatch, ja tää mennään pelaamaan sille, että tässä on 4 vastaan 4 peliä tällä hetkellä custom made. Meillä on luvassa mappi nimeltään Hollywood. Pelimuotona tulee olemaan monesta pro-peleistäkin tuttu Escort kautta Assault. Pidemmittä puheitta, meillä on tänään Petri on voittanut Lasersodan, joka oli Preview-peli tähän. Ja Petri päätti nämä tiimit, joissa punaisessa tiimissä, Team 2 taistelee Olli Ramon, Quatrium Carbo ja Petri ite. Ja sinisessä tiimissä nälkäiset Pekimus, Mikey Ramon, Fankis ja Porto. Ja mä en kirjoittaa oikeastaan yhtään mitä kysytään tälle. Ootteko valmiina?! Hei! Mä rakastan tuota mölinää. Aina hirmu huutu kun alkaa, niin siellä on hyvä meininki. Pitemmittä puhetta. Hyvät ja pojat, let's get down to business! Nimittäin nyt lähdetään startilla liikenteeseen. Katsotaan mitä siellä pikkaillaan. Tää ei ole ihan perinteinen pelimuoto siinä mielessä, että 4 vastaan 4. Niin kuin useimmat Overwatchin katsojat ja pelaajat itse tietää, että normaalisti pelataan 6 vastaan 6 pelit, mutta te tiedätte Epic 8. Epic 8. 4 vastaan 4. Katsotaan mitä siellä pikkaillaan. Siellä pikkaillaan Bastionia, Roadhogia, Lucia, McCreetä, vastaan Mercia, Junkrattia, Farrajaa ja sitten on Reinhardt. Katsotaan mitä siellä lähtee tapahtumaan, kun siellä ensimmäiset tiimit rupeaa valmistautumaan. Lähdetään pidemmittä puhetta kahtomaan, mikä täällä on meininki. Minnekä lähtee? Sininen tiimi on ensimmäiseksi defaintamassa. Katsotaan, siellä on Roadhogi. Mike Ramon pelaa Roadhogia. Sit siellä on Pekimus pelaa Bastionia. Ketäs muita siellä on? Fankis pelaa Lucia ja Porto pelaa Mäkkäriä. Katsotaan mitä lähtee pojat tekemään. Minkälaisella defensillä lähtee pojat hakemaan. Tää ensimmäinen checkpointti on aika tärkeä. Siinä mielessä defendereille on tosi hyvä paikka puolustaa tätä. Kohtuu helppo. Ja nyt lähdetään ensimmäinen prepare your defenses. Lähtikö kukaan haastaa sinne ennakkoon? Ei itse asiassa taida lähteä. Pitemmittä puhetta lähdetään kahtamaan, kun punainen tiimi lähtee täältä liikenteeseen. Ja payloadille pitäisi päästä, eli payloadia ensimmäinen tässä nurkan takana, tuossa ensimmäinen checkpointilla. Siitä pitäisi ottaa se payloadin haltuun. Katsotaan sieltä, että punainen tiimi tulemaan nälkäisen näköinen. Siellä ruvetaan heti treidaamaan, sanaavat saman Bedri ottaa Reinhardt vastaan sieltä, kun läiskitään. Lucia vetää roolia, Karvo hyppää taivaalle sille. Katsotaan, pystyykö Mäkkäristä. Porto laittaa menemään. Oi, osuu pari shottia, tipahtako? Ei ihan tipaa, ihan parhaan tipaa siinä. Melkein tipat ja nyt tiputtaa Reinhardt. Shield ja sitten Quatrium lähtee. Oi, Fankis tippu, Lucia Teppu on lähtenyt vähän liian nälkäisesti hakemaan siellä. Mut siinä kuitenkin Olli Ramon nostaa ylös Junkratin Quatrium, joka tipahti alas. Katsotaan, sitten siellä on tällä hetkellä Horrugi ottaa siinä kiinni todella hyvin, mutta ei saa ihan finishata ton Quatriumia milli HP:lle siellä. Petri lähtee puskemaan Reinhardtilla alueelle päin, mutta ei saa otettua siinä hallintaan. Nyt Quatrium hyppää sinne vahvasti Junkratilla päälle, mutta Quatrium tipahtaa sitten saman tien siinä. Ilmeisesti taisi olla sitä Mäkkäriä, joka saa antaa paukkua. Mäkkärin damage todella, kun Karbo on melkein lailla tipahtaa sinne, sitten lähtee puskemaan sitä sivusta. Ja nytten Pekimus range dead from above. Laittaa Machine Gun laulaa, sitä kuuluisa laulaa. Kyllä te tiedätte mitä mä tarkoitan. Tässä vaiheessa showta, come on brothers! Porto pitää siellä ja silloin rupeaa olemaan Portolla itsessä High Noon Time! Missä vaiheessa High Noonin käyttää? Te kaikki tietää, Mäkkärin ultimate on siinä mielessä todella lethal, että sille se on one shot, one kill. Ja Porto ottaa sitä Quatriumia alas, ei tarvii sitä käyttää ultia vielä tässä vaiheessa. Nyt on todella hyvin defensi pystyssä, vielä 2 minuuttia 30 sekuntia aikaa jäljellä taulussa. Katsotaan mitä pystyy tekemään. Lucio tekee kyllä, Fankis tekee todella hyvää duunia hiilamalla nyt. Pitää oman tiimin todella hyvin hiilissä. Niin kuin kaikki tietää, Lucio on todella hyvä AOE-hiileri. Jai, siellä kyllä nyt on Red-tiimi on tällä hetkellä, ei oikein löyä minkäännäköistä ratkaisua päästä tuosta defensin läpi. Siinä on todella vahva pito. Siinä on nyt Olli Ramonilla, Mercillä on olisi ulti valmiina, eli pystyy ressaamaan oman tiimilleen todella nopeasti. Junkratilla tulee ihan just ulti päälle. Katsotaan, lähteekö Junkratti käyttää saman tien ultia. Farrahi. Kaikilla on tällä hetkellä itse asiassa Red-tiimistä ultia. Nyt pitäisi yrittää saada nämä synkronoitua yhteen.
Katsotaan mitä sillä tapahtuu. Karbo hyppää sinne päälle, mutta ei saa otettu sen enempää. Ui. Siinä on Roadhoggia ja todella pahan kulman. Nyt Roadhoggillakin on ulti ja se tiedätte mitä siitä tapahtuu, kun täällä Lucio pistää menemään painetta. Ja Petri, minuutti 30 sekuntia aikaa, nyt lähtee Junkratin ulti, mutta sitten saman tien lähtee Lucia ulti. Hyvä vastaus siihen. Ja niin kuin näkyy, Junkrat ei saa tehtyä ultilla mitään, kun Lucia pistää ultimalta ja siitä laittako. Ja kyllä, Quadrium tipahtaa Porto ja kyllä Porto ottaa toisen. 8 pelaajan tappostriikki, come on! Porto ottaa nyt todella vahvasti roolia siellä. Ja Bastionin pitää todella pinteessä Karpon. Minuutti aikaa punaisella tiimillä. Saksapojat tehtyä mitä on aikaiseksi tässä. Nyt pitäisi lähteä rohkeamaan vahvemmin sinne päälle. Synkronita ja uutua. Ehkä pikkusen ottaa tuonne presensseen tuolta ehkä sivusta, josta itse asiassa nyt tällä hetkellä todella hyvin lähtee siellä. Karpo ja kumppanit, itse asiassa Reinhardt ja Petri tulee todella hyvin sivusta. Nyt vaan tässä alueelle päästään vähän oi, sieltä Porto timataan. Nytkö se tapahtuu? Olisiko nyt alue haltuun? Katsotaan mitä siellä tapahtuu, pystyykö pojat punainen tiimi pitämään, siellä on Mike Ramon puolustamassa Roadhoggilla. Ja sitten Petri vetää vähän Reinhardtilla ohi ja katsotaan Roadhoggi pysyy vahvana alueella, pystyy pitämään Quadrium. On siellä koko ajan, nyt tipahtaa vasta Roadhoggin alas. Katsotaan saako punainen tiimi otettua vaan vihdoin haltuun tämän ensimmäisen lähtee pyörittämään payloadia. Siinä saisi vähän lisää ylimääräistä aikaa. Portal puskee alueen Soltulla. Ja sitten Fankis tulee mukaan. Nytkö se loppuu siihen? Loppuuko 19 sekuntia aikaa? Nyt pitäisi nopeasti saada punaisen tiimi tämän haltuun. Siinä menee vähän Back and Forth. Karpo lentää taivaalla, ampuu kaikki alas. Ei kuole kukaan. Siinä lähtee Begimus tulee sinne Bastionin kanssa, ei tuu haastamaan Fankis, pitää todella vahvasti Luciala Porto on automassa 7 sekuntia, siinä on Reinhardt 1 ja sitten Red Teami tipahtaa, kyllä vaan! Blue Teamin vahvan näköinen suoritus, kyllä vaan! Ei saa Red Teami itsensä otettua siinä ensimmäistäkään checkpointtia. Blue Teami pitää todella tiukasti ja te tiedätte mitä tämä tarkoittaa. Tilanne oli vähän, että 2 vastaan 3, niin melko nihkeä pelata, että Karin kanssa ei vaan pystytty kahdestaan kantamaan. Kyllä meidän niin peli kaatui ehkä Mariuksen suoritukset. Niin kaikki muut tehtiin mitä piti, mutta Marius ei saanut vaan Marius ei saanut hommaa hoidettua, niin kuin oli suunniteltu. Risuja ja ruusuja pitää jakaa, niin Karille menee ruusut ja muille pojille risut. Ois voinut pikkusen paremmin suoriutua. Ei me pojatkin tais luottaa minuun ja Kariin vaan koko ajan, että kyllä ne pojat hoitaa, että katsellaan me tätä takkaa. Mutta meille annettiin tehty, minä suoriudun mielestäni hyvin siltä, hiilat vaan niitä muita siinä ja ei materiaali puhu varmaan hänen puolesta. Että minä tein minun tehtäväni. Marius, teitkö sinä? Nyt katsotaan, Red Teami pitää saada tässä kyllä todella vahva startti ja pitää yhtä vahvasti kiinni toi, koska nimittäin jos Blue Team saa ton payloadin käyntiin, PAM! Se on siinä. Ei yhtä armo. No mercy! Katsotaan, nyt pitää poikien miettiä, että mihinkä asettautuu. Karvo laittaa Bastionin sinne pystyyn ja Petri. Aika tyypillä. Ai katsokas mikä setupi täällä on. Siellä on nimittäin Reinhardti, jonka takana on Bastion ja Quadriumin tykit plus Mercy on siellä hiilaamassa, antamassa vähän damakea Bastion. Katsotaan mitä tapahtuu, kun sininen tiimi lähtee tulemaan sieltä. Soltio kumppanit lähtee puskemaan sitä vasemmalta. Todella safeasti lähtee hakemaan sitä Entryösen Begimus. Käy hakemassa vähän infoa, tipahtaa siinä saman tien. Aika liittalo oli tuo kyllä Bastion nujii ihan täysin, ei ole yhtä armo. Ja sieltä tulee Fankis menee eeltä, Reinhardtilla tänkkää todella paljon sitten. Siitä mennään todella vahvasti läpi ja näin sitten punaisen tiimikin aiemmin mennään. Oi, nyt tulee Quadrium, tulee sen kylkeen. Reinhardt vettää ohi syöksyn. Katsotaan, Pedri on siinä alueella tällä hetkellä pitämässä Fankis kanssa alueella. Ai, Fankis. Ja nyt on siellä siniset on jo ottamassa täysillä haltuun. Katsotaan mitä siellä tapahtuu. Porto ja kumppanit siellä taas puskee Mäkkärillä päälle. Ja ai, kun punainen tiimi ottaa pahasti damage. Ei itse Fankis. Tipatta sinne alas, oi, miten hyvin Karpo laittaa. Sitä Bastion tekee todella paljon työtä tällä hetkellä. Punaisen tiimin eteen, katsotaan siinä Karpoa hiilataan. Kato, nyt pitää saa pysyä tiukkana tämä. Nyt pitää pysyä todella tiukkana tämä punaisten defense. Ensimmäinen aalto meni kohtalaisen hyvin. Siniset ei saanut siinä oikein haltuun. Siinä oli pikkusen Reinhardt ja Fankis, sillä oli hyvä meininki saitilla. Mut siitä, oi, Mike Ramon melkein tipattu Karpolle. Karpo kyllä pelaa todella hyvin tällä hetkellä Bastionia. Katsotaan, Petri siinä pitää saittia kiinni ja siinä damage antaa Mercy, niin kuin pitääkin. Oi, Karvo ottaa sitä lisää. Begimus ottaa Quadriumin alas. Ja siinä oli trade 1-2, menee tällä hetkellä Ready-tiimin eduksi täysin. Ja siellä Begimus antaa pientä damagea, heittää Soul tulee vähän sinne downset. Niin kuin kaikki tietää, tämä on helppo hahmo lähestyä tätä peliä. Soltu
todellakin siinä oi, ja pystyy tekemään todella paljon damagea, on tosi mobiili, ja oi, kun Porto siellä vähän sniikkailee kylkeen, siinä yrittää Olli Ramon yrittää hiilaa. Ai, minnekä Olli Ramon hyppää siellä, nyt alue on contested tällä hetkellä, katsotaan mitä siellä tapahtuu, siellä tipahtaa, Petri tipahtaa, Karpo tipahtaa, Quatrionkin tipahtaa, ja nytkö se päättyy? Nyt ennen kuin se on alkanutkaan, kun se päättyy, Kyllä vain näyttää vahvasti siltä, että se jysähtää ja sehän on tytöt ja pojat siinä. Team 1 voittaa ensimmäisellä payloadilla, todella vahva sininen tiimin defenssi ja assaltti-tiiminä saman tien payloadia, niin kuin minä sanoin. Se riittää, että payloadia ei saa liikenteeseen, vaan sitten kun saa siitä otettua se ensimmäisen payloadista vastustajan, katsokaa Porton, miten taikurimainen vetoo tällä Mäkkäri. Todella vahva peli ensimmäisessä puoliskossa, ottaa siinä tupla, ja ottaako tripla, ja ottaa se tripla, minkä sille tekee. Kyllä vain. Laitetaan Portolle sieltä vähän, mä en pysty edes voteamaan, mutta kyllä, Epic Porto oli todella vahva näköinen suoritus, eihän tule maahan mitään. Ja match time! Ennen kuin tämä kerkesi siis kunnolla starttaa. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Niin peli on ohi. No matsin aikana se vähän sitten oli, huomasin, että eihän tämä meidän tiimi kannatellutkaan minua enkä meidän tiimiä, että se oli hivenen no, eihän siinä hyvin meidän tiimille käynyt, mutta kyllä se ihan tuntui, että kyllä meillä mahdollisuus siinä olisi ollut, mutta nyt kävi näin, että ei voittoa tullut. Joo, tulihan se voito sieltä ja ilmeisesti minun taktiikka toiminut. Porto jäi eloon ja tappoi koko tiimini. Joo, peleistä sen verran, että kyllähän nuo taisi vähän ylitse juosten mennä. Että vähän odotin, että olisi ollut tasaväkisemmat matsit, mutta... No se Overwatchin matsi, niin jälkikäteen kun ajattelen, niin kyllähän se Porto se enää niin ounasi ihan täysin kyllä niin koko ajan. Että muut kovasti yritti pistää vastaan, mutta ei se voinut mitään. Täysin ansaitusti Porto veti sitä play of the gameit. Pitemmittä puhetta. Welcome back, brothers and sisters! Me olemme menossa nyt eteenpäin seuraavan pelimuotoon nimeltä Deathmatch Free for All. Eli toisin sanoen voittajatiimi, joka oli tänään Blue-tiimi, jossa oli Fankeys, Porto, Pekimus ja Mikey Ramone taistelevat nyt Deathmatchissa toisiaan vastaan. Ja mappina on tällä kertaa Chateau Gillard, mikä on käytännössä semmonen aika tiivis tunnelmainen mappi. Siellä on paljon eri kerroksia. Näin ehkä tulee mieleen semmonen old school Quake-tyylinen mappi. Siitä itse katsotaan miten siellä pojat ja huutatte let's go! Mutta me valmistetaan tää yhdellä tavalla. Ootteko te valmiina? Joo! Mä tykkään tosta kun tulee vastaan elämästä. Sitten me lähdetään se saman tien pitemmittä puhetta start game, entry game, katsotaan. Ja tästä voittaja voittaa tämän Overwatch haasteen. Ootteko te tytöt ja pojat valmiina? Minä voin sanoa, että minä olen 100%. Pekimus ottaa Soltun, Mike Ramone ottaa Roadhogin, katsotaan sitten siellä Junkrattia Fankeysillä ja Portolla tuttu Mäkkäri, millä oli aika vahva toiminta tossa äskenkin ja siellä Mäkkäri taistelee suoraan Roadhogia vastaan, tekee todella paljon damagea siinä. Nyt niin kuin kaikki tietää, niin tässä on todella tärkeä tällä hetkellä, että sä pidät hyvin ton helatilanteen alussa. Oi. Siinä Porto ottaa todella vahvasti sieltä Roadhogin alas sieltä, ottaa 2 tappoa saman tien. Porto johtaa vahvasti, ottaa sieltä. Oi, mutta sitten Pekimus ottaa Soltulla alas, katsotaan, oi, Junkratti tekee todella paljon damagea, nyt tässä Pekimuksen saa ne hiilattu, mutta ei saa. Porto ottaa sieltä saman tien Mäkkärillä lisää, Soltu alas ja sitten Roadhogin juoksee päälle, katsotaan saako ne Porto, oi, mitä tapahtuu sillä Monikukko taistelee yhtä aikaa, nyt tällä hetkellä Porto, Mike Ramone, sillä Fankeys lähtemässä kanssa, vähän mönnää sinne kimppu, Porto ottaa sen kuitenkin lopulta alas. Ja pistetilanne on se, että Porto johtaa tällä hetkellä, mutta Pekimus tulee Soltulla vaavan näköisesti. Pekimus tuossa välitailla sanoo, että en mä tiedä oikeastaan mitä tässä tapahtuu, mutta pistetilanne näyttää ihan muuta. Katsotaan, siellä on 8 minuuttia 54 sekuntia aikaa jäljellä, tai kuka saa nopeasti 20 pistettä. Oi, ja Pekimus ottaa lisää! Otapa Pekimus siitä, mutta ei saa ihan portaalaisen. Nyt ottaako Fankeys, sieltä katsotaan pistetilanne. Tällä hetkellä Porto johtaa 6 tavalla, mitä siellä tapahtuu. Porto hyppää, Mike Ramone hyppää sinne jokeen. Mitä siellä tapahtuu? Porto johtaa 7 tavalla, Pekimus toisella, 3 tavalla Fankeysillä. 1 tappo Junkratilla, Roadhogilla, Mike Ramonella. Ei ole yhtään tällä hetkellä ja nyt pitäisi saada vähän Mike Ramone. Otetaan peli Roadhogian tämmösen free for all pelin.
tämmösen close quarters taistelun. Ihan ok champi. Vois parempia olla sieltä Junkrattin ulti lähtee pyörimään. Katsotaan missä se pörrää. Portolla Hainuun valmiina täältä Fänkiisi pörrää. Ottaa Porto alas kyllä. Todella vahva näköistä. Porto kerkee itse Pekimus ottaa Fänkiisi alas sillä aikaa. Kyllä, Pekimus on toisena 4 tapolla. Ei ollenkaan huono. Miettii mitkä on kaverin tuntimäärät täällä kuitenkin tässä pelissä. Tällä hetkellä Pekimus tulee sieltä kylkeen. Ja Pekimus pääsee ottaa sitä Roadhogin alas. Oi. Nyt tekee todella paljon tamankin. Mut siinä Roadhogilla kestää että paljon rangaistusta. Ja sitten Mikey Ramone laittaa ultisena jylläämään. Nyt Porto itse vaihtunut tällä hetkellä Farrahiin. Lähtee sinä hakemaan Rocket Launcher, vähän niinku old school kuokin tyyliin siinä vähän. Tässä on siellä, oi, katsotaan saako otettua alas siinä Mike Ramone, tipahtaako, ei. Siinä Porto lentää taivaalle ja sitten Porto ottaa kuitenkin Mike Ramone alas ja sitten Fänkis tippuu todella loviksi Farrahi. Elikkä Porto ottaa lisää tappoja, 10 tappoa taulussa, Pekimuksella 4 tappoa ja siellä Breaking Ball otetaan kyytiin täällä, Mike Ramone kokeilee Breaking Ballilla saa aikaiseksi siinä. Vähän ehkä tankahtavia tyyppejä, Mike Ramone tykkää pelaa, se voi olla personal preference. Ai, ja sitten sieltä tulee sitten Soltun tappoi. Saako sinä otettua Mike Ramone? Todella loviksi tipahtaa ja sitten saa otettua Pekimus ottaa Mike Ramone alas nostaa 5 tappoa. Kyllä Pekimus pelaa nyt aivan suveneeria peliä tällä hetkellä. Saako otettua alas? Oi, tipahtaa sinä alas ja sitten sieltä finishaa Porto. Farrahi on vaarallinen tässä, koska pystyy tekemään niin paljon damakea, area damakea. AOE, oi, siellä Porto, katsotaan mitä tapahtuu, oi, Porto ottaa lisää ja 13 tappoa, 7 tavon päässä Porto voittamassa tämän haasteen. Kyllä on suveneerin näköistä toimintaa Portolta tällä hetkellä, Farrahi toimintaa ja Mäkkäri siinä startti, 10 tappoa. Ja katsotaan siellä, oi, siellä lähtee, oi, jos aiko heitettuna, saihan se sieltä nuijauttaa Pekimuksen ulos kentästä ja täällä taistelee sit Funkiissi Genjillä vastaan. Oh, ja siitä laitetaan 1 shotti vielä, missä? Kyllä todella hyvin Mike Ramonea pelataan, mutta ei, sitten Fänkiisi tipahtaa kuitenkin siihen Genji. Fänkiisi tällä hetkellä viimeisenä 2 tapolla. Mike Ramone pelannut vahvasti Roadhogilla koko ajan. Porto vaan kyllä etenee kohti voittoa tällä hetkellä, kun siellä on Farrahi ultikin vielä tulossa ja ottaa Fänkiisi alas. Ei anna mitään arvoa siinä ja nyt on todella hyvä chanssi siinä Portolla ottaa sitten jo. Oi, ja sieltäkö tipahtaa Mike Ramone ja kyllä vaan Porto ottaa 16 tapon. Sekure todella vahvanäköisesti siitä tapo Mike Ramonista. Ja nyt Fänkis vaihtaa Hansoon. Katsotaan riittääkö Hansolla damage. Ja kyllähän se riittää, mutta Porto on karkaamassa nyt todella vaarallisen näköisesti Portolla. 17 tappoja, enää vaan 3 tarvia. Tipahtaako Mike Ramone? Kyllä, tipahtaa 18, 10 playerin killstreakki. Porton Animal Planet on tällä hetkellä näytävän servulla, kun siellä tipahtaa Pekimus. Ja vielä 1 tappo Portolle. Katsotaan mitä tapahtuu. Saako kukaan kontestettua tätä aina Pekimuksella 6 tappoja? Kyllä se vaan. Veljet ja sisaret näyttää siltä, että nyttekö mennään ja pelikö se päättyy siinä. Ja Porto ottaako siitä? Kyllä vain ottaa noin. Farrahilla AOE damage, Mäkkärillä single target damage, kylläpä nuija ja play of the game. Porto S. McGreen, niin kuin nähtiin tuossa aiemmassa pelissä, todella vahvan näköinen suoritus. Suveneeri suoritus taitaa olla Porto aiemminkin pelannut Mäkkärillä. Todella vahvan näköistä suorittamista siellä niin kuin näkyy siellä 3 pelaajan killstreak ja nui. Kyllä vaan, todella vahvan näköinen suoritus sieltä Portolle. Eikä Porto voittaa 21 tapolla, vaikka maksimitapat oli 20. Voisiko sanoa niin sanotusti, että snadisti overkill. Ja toisena meillä oli Pekimus. Ai että oli kyllä nätisti suoritettu siitä. Pekimus toisena, Mike Ramone 3. ja Fänkiisi 4. Valitettavasti pojista ei kyllä ollut minkäänlaista vastusta. Että nyt näin törkeästi pitää sanoa. Sori pojat. Joo, minä päätin pelata silloin finaalissa Junkratilla, mutta silloin minun taktiikka ei toiminut. Joo, Pekka tuli tosiaan toiseksi. Tää on kyllä varmasti produktion isoimpia yllätyskäänteitä. Että siitä Pekimukselle peukalo. No niin, tervetuloa tänne takaisin. Meillä on täällä starttaamassa nyt se finaali.
The one and only finaali, Overwatchin finaali, jossa Porto ja Joystick, onko se ihminen, onko se kone, mikä se on? He pelaavat vastakkain Mystery Duel Custom Banneilla, jossa pelataan 1-1 kentässä ja kentän nimi on Necropolis. Ja siinä Best of 11, eli se joka saa ensimmäisen 6 kierrosta voittaa. Voikin jännittää oikeesti. Ehkä mä otan tän paijan pois. Niin kuin aina, kysytäänkö pojat valmiina? Ootteko te valmiina? Okei, ne oli jokseenkin valmiina. Ja pidemmittä puhetta, let's start the match! Tosiaan kone arpoo molemmille pelaajille hahmot. Ja katsotaan mitä sieltä tulee. Joystick, Roadhog vastaan Roadhog. Ja mitä siellä tapahtuu täällä? Porto lähtee taistelemaan siinä Joystickia vastaan. Sillä pojat molemmat pistää pientä painetta siinä. Siinä Roadhog lähtee, Joystickin lähtee juoksemaan sinne päälle. Katsotaan, siellä vähän melkein grabin saa Porto siitä otettua. Joystickia nyt ollaan todella lähellä. Siinä on grabilla tuntumassa ihan. Katsotaan, että siinä otetaan tähtäimen nuin. Ja siinä pistetään painetta. Porto laittaa hyvin painetta menemään sinne. Joystickin on todella ja siitä Porto round 1 goes for Henry Hall. A.k.a. Porto. Ennen kuin kerittiin sen enemmän kertoakaan mitään, niin nyt lähtee Doomfist vastaan Doomfist. Let's go baby, Baba Biceps. Ja katsotaan, sieltä saadaan myös Joystickin näkökulma, mitä siellä tapahtuu. Siinä lataa ja sieltäkö tulee, jos se oli single-handedly one big boost. Let's go baby, siellä lähti boom boom. Ja sieltä laitetaan kaveri maahan. Kylläpä oli aika villin näköinen. Nyrkki tuli sieltä suoraan naamaan Joystickilta. Ja nyt on nämä uudet hahmot, missä itse asiassa Portokin sanoi tuossa aiemmin, että ei oo kyllä ollenkaan tuttu hahmo tämä uusi Ashe. Ja katsotaan mitä siellä tapahtuu. 1-1 on tilanne tällä hetkellä. Molemmat lähtee hakemaan siellä tuntumaan. Näyttäis vähän sieltä pientä koodia. Onko Joystickilla koodit? You never know! Ja sieltä lähtee nui. Hyppää sinne ylös. Siinä pääsee boostattuna ylös, sinne ei oo mitään havaintoa tällä hetkellä Joystickilla, että missä Porto ampuu, ja Porto pistää sillä painetta. Mutta nyt osuu tosi liittalisti. Todella liittalisti osuu, siinä 30 HP ja Portolle. Ja tässä mapissa ei oo todella helttiä. Oi, kun siinä haetaan molemmilta puolilta. Ja haetaan sitä entryä, molemmilta yrittää piikkaa sieltä. Ja sieltä Joystick ottaa Porton alas. Kyllä paha oli, ja siellä... Joystick laittaa sieltä vielä tappaa itsensä tuolla dynamiitilla. Mutta nyt on Hanzo vastaan Hanzo. Ja tämä on aika tiukka taistelu. Katsotaan kumpi siellä nappaa voita. See through the dragon's eye. Oi, Prefire kulma. Siinä on nyt hyvin Joystickilla kulma. Ja sieltä. Ja ossuu kyllä. Porto on tällä hetkellä 75 HP:tä. Lähtee Blankcast ei lähdekä kääntää suuntaan. Yrittää edelleen saman kulman Prefire kurmaa ottaa tuohon. Ja tuossa joutuu pikkusen tuolla Hanzolla ampumaan. Ja sieltä kiipee ylös, on menossa sneaky peekin like selkää. Ja sitten tulee taistelu siinä molemmat ja läkää jo. Menee shotit ohi puolelta. Toisaalta siitäkö lähtee? Osuu vielä kerran. Molemmat on 5 HP. Molemmat on tällä hetkellä 5 HP. Se on singlet! Ja siitäkö? Jos sieltä Joystick ottaa Porto alas ja mennään 3-1 tilanteeseen. Ja Joystick on 3 rundin päässä voitosta, kun Widowmakerit astuu roolia. Katsotaan kummalla on vahvempi snipu käsi siinä. Porto sinne jää vähän hakemaan, että tuleeko sieltä hakuamoutua. Ja sieltäkö? Oi, kuitenkaan se ei tapa Joystick. Oi vitsi, mitenkä missaa Porto barely missed the shot. Ja nyt on itse molemmat menossa sinne ylös. Ja sieltäkö tulee? Let's go Porto! Vähän niinku CSGOssa, bossihan nyt flikki ja suoraan ykypäähän ja let's go baby! Ja sitten lähdetään kahtamaan. Mitäs täältä? Täällä tulee Senia, katsotaan vastakkain. Ja mitä sieltä on tullakseen, kun Porto ja Joystick lähtee hakemaan toisiaan vastaan siinä. Ja nyt ammutaan sille kaukaa, kun se laitetaan laserit pörisemään. Toi ei näköjään hirveästi damakea tee. Armoria jonkin verran, mutta kuitenkin Joystick jo tällä hetkellä johtaa. Ja just kun kerkee... Jahas! Portolle riitti! Se oli liian kova seinä. Joystick antoi liian kovan vastuksen ja Porto päätti päättää päivänsä siinä ihan omasta tahdostaan. Ja mitäs täällä Junkratit lähtee taistelemaan vastakin. Ja sittenkö mennään?
No, siitä haetaan suoraan entry. Ja sitten joystick on puskenut sinne päälle. Ja nyt yrittää Porto laittaa sitä painetta menemään roikushotille. Siellä on trappi, laitetaan maahan kanssa. Ne on aika tiukkoja tämmöisessä pienessä vapissa. Ja sieltä boomia sinne painetta! Ei osu joystickiin. Joystick joutuu hyppäämään alas. Molemmat edelleen. Oh! Nytkö osuu? Ei vieläkään! No nyt osuu. Joystick tippuu siinä 80 OP, mutta osuu samoin myös Porto. Ja se on seuraava hitti määrittää! Kumpi siitä ottaa joystick ja menee 5-2 johtoon. Boom baby! Se on 1! Nyt on Porto ja vielä Soldier 76. Tämä on tiukka. Päättyykö tämä tähän? Nimittäin joystick, jos tästä ottaa itselleen voiton, niin Porto lähtee laulukuoroon! Ja sieltä saa suoraan... Oi, kun osuu hyvin, tekee todella paljon damagea, mutta Soltolla se ongelma, että se pystyy kuitenkin hiilaamaan, joten ei ole mitään hätää tällä hetkellä joystickilla. Nyt vaan pari headshottia sieltä, niin siihen se kiteytyy sitten loppujen lopuksi. Oi, Porto osuu hyvin tuolla granaatilla sinne, tekee 43 damagea ja nyt... Molemmat hakee vain pientä prefireä kulmaan tietää missä kaveri on! Ja sieltä tulee prefire kulma! Ui. Siinä Porto heittää helat maahan ja nyt vois itse vähän juke siinä elossa! Joystick tippuu matalalle lopelle! Ui, nyt on kulma kiinni ja nyt on molemmat todella lovina! Ai, sieltä jysäyttää sitten! Joystick voittaa Porton! Ja tämä Epic 8 mysteerihaamo ottaa sitä voitoa ja sitten kuitenkin play of the game oli Portolta. Oli kyllä hieno tuo kulmaprefire sieltä joystickin hyppää, mutta se ei nyt valitettavasti Porton osalta riittänyt. Siitä vähän ilmasta non-scope. Jos olisi ollut toinen chanssi ottaa tuo saman hahmon, niin ehkä olisi voinut voittaa, mutta nyt kävi silleen, että joystick vie tästä voiton tästä boss battlesta ja vielä toistaiseksi tämän sarjan oma bossi, The Joystick, on voittamaton. Sitä pidemmittä puhetta, me lähdetään kohti seuraavaa jaksoa, joten Overwatch oli siis Porton juhlaa lähes näytöstyyliin. Porto keräsi itselleen 8 pistettä ja siirtyi kokonaispistetilanteessa johtoon ohi Mikey Ramonin. Hei, bye! Pistetaulukon perää pitää tällä hetkellä Betri. Mutta tuoko seuraava jakso tähän muutosta? Se nähdään ensi kerralla, kun pelataan Heroes of Stormia Hoodin johdolla. Through life, 10,000 hours pass, seems like an eternal grind. Underneath the fight keeps trying to make you stop, but if you do, there's someone else on the top. The ocean made strong and the will intact. Trust some games to play and for stupid slap. This is the epic game, we forge our own fate, so gather around and watch us play. This is the epic showdown. Our lives won't be the same. It's time to hit the stage and dominate. Really, I'm not talking but GG and learn to play. This is the epic showdown. Ultimate destiny, the epic showdown. So come watch us play. Atte, siinä sinä olet. Missä sinä olet ollut nämä kaikki vuodet? Minä olen ollut pitämässä sotakirjeen vaihtoa täällä rintamalla. Kyllä. Olen ollut täällä jo peräti kohta 30 minuuttia. Miltäs länsirintamalla näyttää? Ei mitään uutta. Ei mitään uutta. Ei myös itärintamallakaan. Lähdetään ottamaan selvää. Nyt näyttää siltä, että itse tällä hetkellä... Olemme juuri tulisateessa. Kyllä. Mutta ei tunnu missään. Ei missään. Kyllä. Eikä kussaan. Kyllä. Hudi johtaa tällä hetkellä vahvasti, näyttää siltä. Ja päättyykö se peli siihen? Peli on päättynyt. Kumpi voitti? Ja miehet. Miten? Hudi on voittanut. Petri on voittanut. Petri on voittanut. Hei!